täällä, kun itse sairaankarilla siellä Klöyrehdä. Vaili maailman tutumman päivä takana ja siellä Helsingissä, kun ne lukee täällä arabia, ihmisiä, alfredsiä, alurdu, kanendia, tailendia, artipenia, portugalia, lasfania, astropetia, chikia, vasuidia, sutrasta on tarkoittaa, mutta täällä. As you might want to say, welcome aboard the International Cabin Crew Day. Speak transmit in Arabic, English, French, Urdu, Hindi, Korean, Thai, Filipino, Portuguese, Spanish, Czech, Slovak, and Swiss. My name is Shabbat Sattar, and I think I'm a member of my team, because I'm 60 years old. Thank you.